Anise on kuitenkin paikallinen ja on pitkän aikaa toiminut. Anisella on todella paljon asiakkuuksia. Sitä kautta se työllistyminenkin on sitten paljon helpompaa, koska sieltä pystytään sitten lähteä katsomaan niin kuin minulle sopivaa työtä ja semmoista, mikä mua kiinnostaisi. Ei ollut aikaisempaa kokemusta rakennusalasta millään lailla, ei ole opiskellut tätä alaa tai muuta. Hyvin sitä tekemällä oppi kyllä tämänkin homman. Siis työsuhdehan on toiminut sillä tavalla hyvin, että Anise on hirveän joustava työnantaja. Anise on pystynyt muokkaamaan, vaikka kun mulla oli vielä opinnot kesken, niin kysyin työnantajalta, olisiko mahdollista vaikka tehdä semmoista niin kuin osa-aikatyötä Anisen kautta ja se passasi heille, niin on mukautunut tosi hyvin. Tämä sopii opiskelijoille, tämä sopii semmoisille, jotka haluaa tehdä vaikka muutaman päivän viikossa töitä. Täällä otetaan erittäin hyvin vastaan myöskin iäkkäämmät työntekijät. Meillä on hyvin paljon ulkomaalaistaustaisia ihmisiä töissä ja tänne voi niinku ihan rohkeasti hakea melkein kuka vaan, että täällä pystytään hirveän hyvin räätälöimään. Tässä hommassa onkin aika hyvä, että sitä jos sattuu tarvitsemaan niin yhtäkkiäkin vapaata ja muuta, niin kyllä se on aina järjestynyt. Palkat tulee ajallaan, hommia löytyy tosi nopeasti ja helposti. Saat aina jonkun kiinni, jonka tarvitset ja jos tarvitset jotakin ja on sillä tavalla. Anisella mulla on ehkä 2 tai 3 yhteyshenkilöitä, joiden kanssa me viestitellään, jos tarvii jotain vaatteita tai palkoista puhua tai jostain veroista tai muusta tämmöisestä. Että semmoinen kaverillinen suhde ehkä. Siis no sehän miehän sen tietenkin nyt teki tiedän, että jos jotakin tarvii tai hommassa on jotakin hämminkiä, että sitä voi suoraan soittaa sitten, että se on hyvinkin helppoa, että kyllä tässä sen verran hyvät suhteet on ollut aina. Käsittääkseni kumpaankin suuntaan, niin ei ole kyllä sen suhteen ollut ongelmia missään vaiheessa. Suosittelisin Anisen palveluita muille, koska Anise maksaa palkan aina ajallaan ja on luotettava työnantaja. Kyllä minä suosittelisin Anisetä työnantajana ehdottomasti. Reilu, viihtyisä ja mukava työpaikka. Sen verran hyvin on viihtynyt, että ei ole tarvinnut muita hommia kateella täällä.